No mä oon Tytti Maisila ja mä oon työterveyslääkäri Leppävaaran Mehiläisessä ja mä toimin siellä koordinoivana lääkärinä ja avainasiakaslääkärinä. Mä päädyin Mehiläiseen noin 7 vuotta sitten oikeastaan sillä perusteella, että mulla oli sellainen mielikuva, että siellä tehdään laadukkainta työterveyshuoltoa ja Mehiläinen on kyllä ylittänyt nämä odotukset. Eli mä oon erittäin ylpeä Mehiläisen koulutus- ja kehitysmyönteisyydestä ja myös kaikista hyvää työterveyshuoltoa tukevista digitaalisista palveluista. Moniammatillinen tiimi on tosi tärkeä työterveyshuollossa. Ehkä lähin työkaveri on se työterveyshoitaja, joka toimii monesti näiden yksilöasiakkaiden case managerina, mutta sitten monesti myös yhteishenkilönä sinne asiakasyrityksen suuntaan. Myös näitä työterveyshuollon asiantuntijoita, työterveyspsykologia ja työterveysfysioterapeuttia on järkevää hyödyntää esimerkiksi toimintasuunnitelmaa tehdessä, työpaikkakäyntejä tehdessä, suunnattuja selvityksiä tehdessä ja myös sitten työkykyseurannassa. Mä koen, että työterveyslääkärin työssä parasta on yhteistyö. Yhteistyö monien eri tahojen kanssa, kollegoiden kanssa, potilaiden kanssa, sen moniammatillisen tiimin kanssa ja sitten myös erilaisten asiakasyritysten kanssa. Se on rikkaus, että voi näiden eri yhteistyötahojen ja erilaisten viiteryhmien kautta niin käsitellä näitä samoja asioita niin hyvin eri kantilta. Ja tämä on mun mielestä sellainen rikkaus, mikä erottaa työterveyshuollon edukseen muista erikoisaloista. Hyvä muisto työterveyslääkärin uralta oli semmoinen, kun mulle tuli tämmöinen potilas vastaanotolle ja fyysisen työntekijä. Ja hän olikin kovin muuttunut ulkonäöltään ja myöskin kaikki arvot oli kohillaan ja hänellä oli aikaisemmin ollut vähän tämmöistä elintapasairautta. Ja sitten mä kyselinkin, että miten näin suuri muutos on tapahtunut. Niin hän sanoi, että kun me silloin edellisellä kerralla nähtiin, me oltiin nähty noin 6 kuukautta sitten, niin me oltiin tehty hänelle tämmöinen työterveyssuunnitelma. Ja mäkin olin sen nopeasti vaan kynällä kirjoittanut ihan printeripaperille. Niin hän kertoi, että hän oli sen oikein päällystänyt ja pistänyt kämpässäänsä seinälle sinitaralla. Ja hän oli sitä aina joka aamu katsonut, mitkä on tavoitteet ja mitä tehdään. Ja niin hän oli niitä tehnyt ja se oli kyllä niin kuin todella mukava nähdä, että oli tullut positiivista muutosta.